aika laaja otsikko ja aika on rajallinen, mutta mä jatkan vähän samalla linjalla kuin edelliset puhujat, eli vähän ehkä enemmän filosofisella kuin täysin kliinisellä otteella tähän aiheeseen. Puhun siitä, että mitä me etsitään, miksi, miten, ja sitten haluan myös käyttää vähän aikaa siihen, että mitkä nyt oikeastaan niin kuin perusedellytykset sille, että tämmöinen neurologisten kehityshäiriöiden seulonta toimii siellä neuvolassa. Jos aikaa jää, jos puhun tarpeeksi nopeasti, niin mielellään myös minä sanon muutaman sanan siitä, että miten ehkä tulevaisuudessa. Mitä ne neurologiset kehityshäiriöt oikeastaan sitten on? No ne on ongelmia, jotka näyttäytyy lapsen liikkeessä, puheessa, käytöksessä, jossain näistä. Me siellä neuvolassa etsitään motorisen kehityksen häiriöitä. Me tutkitaan, arvioidaan lapsen vauvan jäntevyyttä, sitten sitä, kun hän lähtee liikkumaan. Ja ehkä myöhemmin, että onko siellä jotain poikkeavaa siinä liikkumisessa. Kielellisen kehityksen puolella ihan vauvan ääntelyä, sitten puheen alkamista, puheen ymmärtämistä ja isommilla lapsilla. Sitten jo tämmöistä niin kuin abstraktimpaa kielen käyttöä ja kielellisiä taitoja. Vuorovaikutus, käytös, vähän saman kolikon kaksi eri puolta. Jo pieniltä vauvoilta arvioidaan sitä, että miten he pystyvät ottamaan kontaktia. Isommat, miten he lähtevät leikkimään muiden lasten kanssa tai aikuisten kanssa. Ja sitten vielä isommilta lapsilta, että miten se leikki kehittyy, kun siihen tulee suunnitelmallisuutta ja sisältöä. Nämä on kaikki sellaisia asioita, mihin neuvolassa kiinnitetään huomiota. Ja sitten ihan tämmöisiä konkreettisia neurologisia asioita myöskin on nämä aistitoiminnan arvioinnit, eli tutkitaan näköä, kuuloa. Ne on osa meidän hermostoa, vaikka ei ehkä aina tule niin kuin mieltäneeksi sitä, ja häiriöt niissäkin voivat näyttäytyä sitten hyvin eri tavalla. Ja siellä lapsen taustalla vaikuttaa hänen geneettinen potentiaali, aistien toiminta, vuorovaikutus ympäristön kanssa, se, että miten lapsen kanssa ollaan vuorovaikutuksessa ja miten hän siihen kykenee itse, ja monet ympäristötekijät. Ja nämä sulautuu sitten siellä lapsen sisällä yhdeksi kokonaisuudeksi, joka sitten näyttäytyy meille tämän lapsen liikkeen, puheen, käytöksen kautta. Tosiaan jossain täällä tämän perusedellytysten ja ulkoasun välillä saattaa sitten niitä häiriöitä tapahtua, ja me yritetään niitä tunnistaa. Minkä takia? Tuossa jo edellisessä puheenvuorossa oli puhetta siitä, että varhainen vaikuttaminen on tärkeää. Tällä varhaisella puuttumisella niin voidaan ajatella, että siinä on tavallaan kaksi puolta. On se, että löydetään sieltä semmoisia haittaavia tekijöitä ja pyritään poistamaan niitä. Eli semmoisia tekijöitä, jotka voi estää sitä normaalia kehitystä tai haitata sitä jollain tavalla. Ja toinen puoli on sitten se, että jos se kehitys etenee vaikka vähän hitaasti, niin yritetään lisätä sinne sitä normaalia kehitystä tukevia asioita. Ja muutamia konkreettisia esimerkkejä tässä, eli esimerkiksi kielellisen kehityksen kohdalla niin lapsi, joka ei opi puhumaan, niin kun hänelle otetaan käyttöön tämmöisiä vaihtoehtoisia kommunikaatiomenetelmiä, niin sen sijaan niin kun monet vanhemmat saattaa pelätä, että sittenhän se ei ainakaan opi puhumaan, jos se rupeaa käyttämään jotain kuvia tai viittomia, niin päinvastoin nämä kaikki tukee sitä puheen kehitystä myöskin. Ja toisaalta sitten motorisessa kehityksessä
niin hyvin pitkälti siellä vaikuttaa tietysti tämä niin kuin geneettinen potentiaali, se, että mitkä on edellytykset sille liikkumiselle ja lihasten kehitykselle, mutta tiedetään ihan tutkimuspohjalta, että myöskin tämä niin kuin ulkoinen stimulaatio ja vuorovaikutus, ihan tämmöinen niin kuin vauvan kanssa oleminen, mutta myöskin se, miten häntä käsitellään, niin se vaikuttaa hyvin vahvasti siihen, että miten se motoriikka lähtee etenemään. Kaikki varmaan terveydenhoitajat ainakin tietää, tunnistaa jonkun nuoren äidin, joka ei uskalla koskea siihen lapseen, kun se on niin hauras, ja sitten se lapsi ei koskaan opi nostamaan päätään tai muuta. Ja just nämä on ne tärkeät jutut, mitkä pitää löytää siellä neuvolassa, ja niitä voidaan tukea. Siinä ei ole mikään suuri häiriö taustalla, mutta voi kehittyä häiriö, jos me ei tunnisteta tätä potentiaalista uhkaa siinä. Ja tuossa oli aikaisemmin jo puhetta näistä neuvolan työkaluista. Oli puhetta vanepsystä ja lenestä. Ja minkä takia näitä olisi hyvä käyttää? No ne on standardoituja, tutkittuja menetelmiä. Ne on järkeviä. Mä nostin tähän vielä lisäksi menetelmäkäsikirjan ohjeet, koska on järkevää, että kaikki toimii suunnilleen samalla tavalla. Ja se, että yksittäinen työntekijä myöskin toimii samalla tavalla niin kuin kaikkien lasten kanssa, niin vähitellen muodostuu aika hyvä kuva siitä, että miten se keskiarvoinen lapsi suoriutuu näistä tehtävistä. Eli ne tukee sitä yksittäisen työntekijän käsitystä siitä lapsen kehityksestä ja sen arvioimisesta, mutta myöskin sitten, kun käytetään kaikki työntekijät käyttää samoja menetelmiä, niin pystytään niin kuin laajemmin arvioimaan sitä lasta, jos työntekijä vaihtuu jossain vaiheessa. Näitä palautteita pyydetään eri paikoista, vanhemmilta, päivähoidosta. Ja niiden rooli on tietysti se, silleen tosi tärkeä, niin kuin tietysti erityisesti tuolta päivähoidosta, että me nähdään siellä neuvolassa lapsi yhtenä päivänä, yhtenä hetkenä, ja me saadaan käsitys, miten hän siinä tilanteessa sinä päivänä toimii. Mutta päivähoidossa se lapsi nähdään joka päivä, ja nähdään hänet vähän erilaisissa tilanteissa, kun on nukuttu paremmin, kun on nukuttu huonommin, ja muita tämmöisiä taustatekijöitä. Siellä myöskin on se aikaperspektiivi hyvin erilainen. Tuossa nyt multa varastettiin jo yksi tosi hyvä esimerkki äsken. Mä olisin samantapaisen kertonut, kerronpa nyt kuitenkin. Eli se, että me saadaan kuva siitä lapsesta juuri sillä hetkellä, liittyy tähän kliiniseen tutkimukseen ja haastatteluun. Omalla kohdallani on tullut vastaan, ei neuvolassa, mutta sairaalatyössä, äiti, joka toi pienen vauvan jonkunlaisten kohtausoireiden takia päivystykseen, ja siitä nyt ei saanut oikein mitään järkevää kuvausta äidiltä siitä oireilusta kuitenkaan, ja lapsi oli oikein virkeä ja oikein hyvävointinen, ja hänessä ei pystynyt toteamaan minkäänlaista vaivaa, ja hänet sitten päätettiin kotiuttaa, ja sitten he tuli muutaman päivän kuluttua uudestaan, ja sillä välillä äiti oli sitten ymmärtänyt tosiaan videoida, että mitä siellä kotona tapahtuu, ja lapsella oli hyvin tyypilliset infantiilispasmin oireet, jotka ei näkynyt silloin, kun he olivat siellä sairaalassa, mutta ne näkyi kotona, ja lapsi pääsi hoitoon onneksi hyvin nopeasti sitten. Eli haastattelu tai tämä kliininen tutkimus siellä neuvolassa antaa vain niin kuin aika rajallisen kuvan, mitä pystytään lapsesta sanomaan. Sitten mä nostan yhden työkalun, joka on, mä aina puhun tästä, kun mä koulutan meidän uusia lääkäreitä, että käyttäkää tätä asiaa. Kun on kyse neurologisesta kehityksestä, tajusin, kun olin tekemässä tätä esitystä, niin itse asiassa tämä
tämä toimiikin vähän päinvastoin. Mä itse ehkä enemmän on niin kuin tämmöisten somaattisten sairauksien kanssa tekemisissä, ja silloin aika on työkalu, jota vanhemmat aliarvostaa. Kuume nousi tunti sitten, mikä lapsella on hätänä. No, me ei tiedetä vielä, mutta ehkä huomenna tai ylihuomenna me voimme tietää, miksi hänellä on kuumetta. Tai näppylä tuli eilen. No, niistä ehkä viikon päästä voi sanoa, että mitä ne näppylät ovat. Neurologisessa kehityksessä taas ehkä tämä menee just päinvastoin, että meillä saattaa nousta paljon aikaisemmin se huoli kuin vanhemmilla. Vanhemmat sanovat, että no, odotellaan nyt vielä puoli vuotta, että kyllä se tästä lähtee kävelemään tai kyllä se tästä lähtee puhumaan. Mutta tämä aikakomponentti on se, mitä mä aina sanon, että tämä on se, mikä pitää huomioida. Jos ajatellaan, että miten lapsi kehittyy, tähän kuvaan nyt voi valita ihan minkä tahansa aikavälin. Se voi olla 0-1 vuotta tai 0-18 vuotta. Tähän taitoakselille yhtä lailla voi valita mitä tahansa haluaa. Lapsen kehitysoppikirjan mukaan menee suunnilleen näin. Kun aika kuluu, niin taitoja tulee. Ihan näin suoraviivaisesti se ei mene, vaan se on ehkä vähän laajempi tämä vaihtelu tässä. Niin kuin kaikki tietää, niin se ei mene myöskään ehkä ihan näin helposti, vaan jos me nyt laitetaan tuonne tavoitepiste, tuo punainen piste, että mitkä taidot pitäisi jossain iässä saavuttaa, niin oppikirja sanoo näin, oikea elämä sanoo ehkä näin, tai sitten se sanoo näin. Tai sitten, jos mennään vähän verkkaisemmin, niin sitten se saattaa mennä näin. Monta tietä vie Roomaan. Eli lapset kehittyvät ihan omaa tahtiaan riippumatta siitä, mitä siellä oppikirjassa sanotaan. Tähän voin kertoa yhden potilasesimerkin, joka mullekin oli hyvin valaiseva siitä, että tämä itse asiassa tosiaan soveltuu aika moneen asiaan tämmöinen ajattelu. Noin vuosi sitten neuvolan vastaanotolle ylimääräiselle käynnille tuli semmoinen 10 viikon ikäinen lapsi, perheen kolmas lapsi. Äiti sanoi, että tämä lapsi ei ota katsekontaktia. Ja terveydenhoitaja oli todennut saman asian, että ei näyttäisi ottavan. Ja sitten he tuli lääkärille ja tämä lapsi ei tosiaan niin kuin reagoinut katseella yhtään mihinkään. Hän ei reagoinut kasvoihin, hän ei reagoinut valoon, ei yhtään mihinkään. Muuten hän vaikutti kyllä ihan täysin niin kuin ikätasoisesti kehittyneeltä. Tietysti jonkunlainen huoli heräsi. Hänet ohjattiin jatkotutkimuksiin ja hänelle tehtiin kaikenlaisia tutkimuksia, mistä mä en ollut koskaan kuullutkaan aikaisemmin. Mä näin hänet sitten noin 4 kuukauden ikäisenä, jolloin hän reagoi jo siihen, kun hänet nosti tähän syliin. Niin hän huomasi, että tuossahan on joku ja rupesi tyytyväisenä naureskelemaan. 8 kuukauden ikäisenä näin hänet vielä uudestaan. Äiti sanoi, että nyt näyttäisi näkevän aika hyvin, mutta että pimeässä ja hämärässä on vähän vielä vaikeuksia. Ja hän on ihan vastikään vuoden ikäisenä käynyt silmälääkärin arviossa, ja silmälääkäri on antanut ihan puhtaat paperit ja todennut, että hidas näön kehittyminen. Mä en ollut koskaan kuullutkaan, että tämmöinen on mahdollista, mutta siis lapsi ei siinä parin kuukauden ikäisenä nähnyt yhtään mitään. Ja vuoden ikäisenä hänen näkönsä oli täysin normaalisti kehittynyt. Et kaikenlaista sitä oppii. Hänelle tehtiin tosiaan kaikki mahdolliset tutkimukset. No, kun arvioidaan poikkeamaa kehityksessä, niin tarvitaan yleensä pari mittapistettä. Me tavataan lapsi kerran ja kaikki näyttää hyvältä. Sitten me nähdään hänet uuden kerran jonkun ajan kuluttua, ja sitten hän ei enää olekaan tuolla vihreällä alueella. Ja tämä on se aikaperspektiivi, mitä mä ajan takaa. Että me tarvitaan vähintäänkin 2 mittapistettä tai arviointihetkeä, jotta me pystytään arvioimaan, että mihin suuntaan sen lapsen kehitys on menossa.
on hyvin vähän sellaisia asioita, että tässä iässä pitäisi osata just nämä asiat, ja jos ei, niin sitten se on selvästi poikkeavaa. Vaan tämä aikaikkuna ja ajan kuluessa tapahtuva muutos pitäisi sieltä kaivaa esille. No sitten näin lääkärin näkökulmasta, niin mitä tämmöinen neurologisen kehityksen kokonaisvaltainen arviointi voisi pitää sisällään? Jonkun verran näitä samoja asioita tuossa on tullut jo esille, mutta ehkä mä vähän eri näkökulmasta niitä katson. Elikkä vanhemmat kertoo jotain lapsesta, päivähoito kertoo jotain lapsesta, silloin kun lapsi on siellä päivähoidossa. Terveydenhoitaja tapaa lapsen, saadaan lisää tietoa. Saattaa olla, että joku erityistyöntekijä on tavannut lapsen, saadaan lisää tietoa. Ja näiden tekijöiden välillä pitäisi tiedon myöskin kulkea. Ja sitten tulee mukaan lääkäri, ja hänelle pitäisi sitten tulla vielä tietoa näiltä kaikilta tekijöiltä. En tarkoita sitä, että lääkäri on kaiken keskipisteessä, vaan silloin kun lääkäri on siinä arviointiprosessissa mukana, niin silloin hänelle pitäisi vaan kaikki tämä tieto tulla. Ja näiden lisäksi niin lääkäri pitäisi vielä huomioida mahdollisia riskitekijöitä, joita sieltä taustalta löytyy. Ja sitten otetaan tähän esille muutamia asioita, mitä sieltä nyt sitten eri tahoilta kysytään. En rupea käymään näitä sen enemmän läpi, mutta ajatus tässä on se, että jos siellä jostain kohdasta tulee joku tämmöinen punainen lippu, joku suuri huoli, niin siinä kokonaisarviossa pitäisi sitten niin kuin ottaa huomioon, että jos tuolla nostetaan esiin huoli tästä asiasta, niin tuleeko jostain muualta viestejä, jotka tukee sitä huolta? Vai onko se niin, että tämä ongelma näyttäytyy vain tietyssä ympäristössä? Vain kotona, tai vain päivähoidossa, tai vain siellä lääkärin vastaanotolla, jossa se 4-vuotias makaa siellä pöydän alla koko puoli tuntia ja potkii lääkäriä jalkaan? Silloin voisi olla huolissaan, mutta jos terveydenhoitajan kanssa on kaikki mennyt hyvin, niin en mä yleensä ole hirveän huolissaan. Se on vaan minun ja lapsen välisessä vuorovaikutuksessa se ongelma. Ja sitten toinen asia on siis tämmöinen niin sanottu punainen lippu, joka voi olla suuri huoli. Mutta toinen asia on sitten taas, että jos tulee tämmöisiä keltaisia lippuja, eli semmoisia pikkuhuolia, mutta jos niitä kertyykin jokaiselta henkilöltä, joka antaa palautetta, niin tulee semmoinen, että tässä on nyt ehkä vähän jotain. Niin sitten pitäisi niihin tarttua ja vetää yhteensä ja miettiä, että onko tämä nyt sellainen, mitä pitäisi selvittää enemmän. Ja sitten lähden niin kuin tästä vielä vähän eteenpäin. Eli pitäisi miettiä sitä, että jos nyt todetaan jotain poikkeavaa, niin mistä se poikkeavuus mahtaa johtua? Puhuin tuossa aikaisemmin jo, tai mainitsin geneettisen potentiaalin, eli geenit vaikuttaa siihen, että miten hermosto yleisesti ottaen kehittyy, miten lihakset kehittyy, miten aistit kehittyy, miten aistien tämmöinen yhteispeli kehittyy, aistien tämmöinen integraatio aivoissa toimii. Sitten on näitä ulkoisia tai sisäisiä kehityshäiriöitä ja vaurioita. Siellä voi olla joku raskauden aikainen ongelma. Tai sitten voi olla joku infektio, joku trauma myöhemmin, joka vaikuttaa tähän. Ja sitten on näitä ulkoisia asioita, miten lasta käsitellään, miten hänelle puhutaan, miten hänen kanssaan ollaan vuorovaikutuksessa. Toki siihen, miten lapsen kanssa ollaan vuorovaikutuksessa, niin siihen vaikuttaa lapsen temperamentti, joka on ehkä myöskin vähän sellainen aliarvostettu asia, kun mietitään vaikka itkuisen lapsen arviointia. Ja näistä kaikista tulee se lapsi, joka jollain tavalla nyt käyttäytyy poikkeavasti, ja sitten tässä pitäisi lähteä niin kuin takaperin miettimään,
että jos niin lapsella nyt jotain poikkeavaa todetaan, niin missä täällä se ongelma voisi olla. Tämä on se, mitä hyvä neuvolalääkäri toivottavasti osaa ajatella ja jo vähän pureskella sitä asiaa eteenpäin ennen kuin lähettää lapsen suoraan johonkin kummallisiin lisätutkimuksiin. Ja vielä ehdin sanoa muutaman sanan näistä toiminnan edellytyksistä. Tuossa tulikin mutta tämmöinen kommentti lääkärien kokemattomuudesta. Näin se valitettavasti on meillä Vantaalla vuoden aikana mun käsien kautta on kulkenut 30 uutta neuvola- ja koululääkäriä. Ja osa on mennyt mun käsistä ohikin, jota Vantaalla toimii. Oho, tämähän hyppii nyt ihan mihin sattuu. Hui. Väärä nappula. No niin. Elikkä se, että tämmönen kehityshäiriöiden diagnosointi ja seulanta onnistuu, niin ne vaatii sen, että henkilökunnalla on riittävä tietotaito, kertausta, täydennyskoulutusta ja hyviä ohjeita, koska kaikkea ei vaan voi muistaa. Hyvät ohjeet, jotka on helposti saatavilla, eikö niin Arja? Tämän kanssa olemme Vantaalla tehneet töitä, että ne ohjeet olisivat myös saatavilla. Ja sitten yhtenäiset toimintatavat on hyvin tärkeitä. Puhuin jo aikaisemmin siitä, että menetelmäkäsikirjan ja Vanen ja Lenen kautta niin meillä on niin kuin sama tapa toimia kaikkien lasten kanssa. Se, että tutkitaan samalla tavalla ja se, että kirjataan myöskin samalla tavalla, puhutaan samaa kieltä, niin silloin on paljon helpompi arvioida, niin kuin, että miten tämä lapsi on aikaisemmin pärjännyt. Tosiaan se, että tämä tietotaito ja toimintatavat ei koske pelkästään terveydenhoitajia, vaan myöskin lääkäreitä. Ja siihen ehkä sitten kaikki, jotka esimiestehtävissä toimivat, niin voivat viedä terveisiä. Että siihen kannattaa myös kiinnittää huomiota, että niitä uusia lääkäreitä koulutetaan riittävästi. Tiedon kulku on ihan keskeistä. Se, että on sovitut prosessit, miten se tieto sieltä päivähoidosta tulee sinne neuvolaan, miten se kulkee takaisin, miten erityistyöntekijöiden tieto kulkee neuvolaan ja takaisin. Ja sitten se, että hoitopolut ja konsultaation mahdollisuudet on sovittu ja selkeät. Ja on hyvissä ajoin, niin mä voin sitten vielä visioida, että miten tulevaisuudessa. Elikkä tuossa kuultiin Apotista ja siinä oli jotain ajatuksia sähköisestä asioinnista, mutta mä haluaisin viedä tämän vielä eteenpäin. Meillä kerätään hirveästi tietoa neuvolassa ja jos se kaikki osattaisi hyödyntää, jos se kirjataan rakenteisesti, kaikki kirjaa asiat samalla tavalla, niin tietokoneelta ei mene kuin silmänräpäys käydä läpi se kaikki tieto. Ja esimerkiksi lääkäriseura Duodeckim, tai oikeastaan kustannus Duodeckim, kehittää tämmöisiä päätöksentukijärjestelmiä, joita on hyvin paljon jo sairaaloissa käytössä. Ja sinne niin kuin se, että joku valo syttyisi siellä järjestelmässä, kun se tietokone on poiminut sieltä esitiedoista tarpeeksi monta keltaista lippua, niin sanoo, että ootko muuten huomannut, että lapsella voisi olla ongelmia tässä. Mitä muuta? Vanhemmat videoi mielellään lapsia kotona. Voisiko tietokoneohjelma tunnistaa siitä videolta, että onko lapsen liikkeissä jotain poikkeavaa? VTT miettii, että miten äitiyspakkausta saataisiin tämmöiseksi informatiivisen, miten siihen saataisiin rakennettua sisään jotain teknologiaa. Ja yksi vaihtoehto, mitä he on
miettinyt, niin on semmoinen, että voisiko siihen äitiyspakkauksen patjaan integroida tämmöisen apneasensorin, eli se voisi tarkkailla lapsen unta. Kaikkea tämmöistä on mietitty, mitkä voisi niin kuin tulevaisuudessa ehkä helpottaa, ehkä tuoda lisää ahdistusta siihen meidän työhön siellä neuvolassa. Kiitoksia.